Koska Jukka Jalonen on viimeksi ollut itse ihan finaalissa. Ihan finaalissa. Riippuu vähän kumpaa tarkoitat, että jos on niin urheilullisesti finaalissa vai niin vähän väsähtäneenä. Voit käyttää itse ihan kumpaa haluat. Eihän mä tietenkään muuten niin kovin väsynyt ollut. Mutta kyllä jos niin urheiluun mennään, niin ihan mitä nyt lähdetään niin tavoittelemaan niin sanan varsinaisessa merkityksessä, niin kyllä se ihan finaalissa on ollut silloin joukkuelajissa HPK:n kanssa, kun voitettiin. Silloin kun 2 vuotta sitten pelattiin välierissä ja hävittiin Venäjälle, silloin ei päästy niin kuin ihan finaaliin. Että se, että pääsee sinne, se vaatii kovan työn ja nyt lähdetään tietenkin sitä tekemään, että taas pitkästä aikaa pääsis ihan finaaliin.